Venäjälle suuntautuvan huviveneilyn mahdollisuudet ovat parantuneet merkittävästi. Nyt itärajan taa pääsee myös sisävesille. Tähän saakka veneilijät ovat päässeet vain Suomenlahden pohjukassa sijaitsevaan Kronstadiin. Venäjällä lisääntyneen veneilyn suosion vuoksi maahan on rakentumassa matkailusatamia sisävesille. Tähän asti Venäjälle on voinut tehdä jotain yksittäisiä matkoja erikoisluvilla tai vastaavilla, mutta tänä päivänä tavallinen veneilijä voi halutessaan lähteä Venäjän sisävesille ja kiertää vaikka Laatokan kautta ylös Murmanskiin ja Jäämerelle asti. Siis ongelmahan on ollut se, että siellä ei paljonkaan toimivia satamia aikoinaan ollut, kun ei ollut tarvettakaan, mutta nyt kun sekä venäläiset ovat lisänneet veneilyä, että jatkossa kun sinne tulee ulkomaalaisia, niin satamia tarvitaan ja niitä syntyy nyt sinne sopivin välimatkoille, jolloin sopivat päivämatkat on suomalaisille tai eurooppalaisillekin mahdollisia.